joudun pohtimaan jokaista suustani tulevaa virkettä siltä kantilta, että jos ainoastaan tämä virke päätyy siihen uutiseen, niin miltä se näyttää. Mm. Minun mielestäni median toimintalogiikka ylipäätään on aika matalamielinen. Ei se tietenkään päde kaikkiin, on poikkeuksia. On keskiarvoa tasokkaampia tiedotusvälineitä ja tiedotusvälineissä on keskiarvoa tasokkaampia toimittajia. Poliitikon elämä on sellaista jatkuvaa insiajoa, jossa etsitään virheitä. Ja se on tavallaan aika kohtuutonta, koska kun ihminen puhuu paljon ja tekee paljon, niin hän tietenkin väistämättä tekee ja sanoo myös sellaisia asioita, jotka irrotettuna kaikesta näyttävät hölmöiltä. Mutta jos tämä on ainoa kohta hänen sanomisistaan ja tekemisistään, joka saa julkisuutta, niin se antaa melko vääristyneen kuvan tästä kyseisestä poliitikosta.